Voikaan varmaan aloittaa, eli oikein hyvää huomenta kaikille, ja siinä kuten jo ensiksi näkyy, niin sisälämmöt on 24,6 tällä hetkellä ja ulkolämpötila on -1,5. Ja sitten toi tossa niin kosteusprosentti 26. Niin kuin ulkona semmoista. Siinä jo onkin vähän aamuedästä tossa, tai mitä sit on jäljellä, noi toi mandariin, ja siinä muutaa tommonen kivi, kun innostun noista kivien keräämisistä, niin täytyyhän kiviä toki tilata. Tosin toi meripihka tuossa, toi kivetty, niin se on Yyteristä löydetty Poriin lähettyviltä. Sitten siinä on aamuteetä. Ja tuollakin, ennen kuin joku ehtii kysyä tai ihmetä, mitä tuossa on, niin voisi suoraan sanoa, että se on silkka teekanisteri. Mutta saa nyt nähdä ennen kuin, että kauanko kestää ennen kuin se kuuma sisältönsä takia niin tulpoo pallo sen kokoiseksi. Sitten se varsinainen aihe videolle on tää, kun tässä minulla on tää, näin tää avokaaro puu. Se on tämmönen ihan tää avokaaro, että tää avokaaron kivestä niin ikätetty kokonaan. Tuossa on luukussa mullan päällä toinen tommonen, mikäs tuo oli, vihreä. No, vihreä kalsiitti siinä on kyseessä. Sytkäkin kaatu. Toi vitun sytkä saas kyllä joutaa tuosta hevon kuuseen. Mutta kun olla sytkäreillä, niin niillä on niin hyvä niin tehdä noihin tulisijoihin tuli. Siinä on noita lehtiä ja taas toi vitun sytkä. Siinä on sitä vähän kauempaa tuolla esiteltynä. Tollai egelleen noi. Siinä oli se avokaaropuu. Mä kohta näytä yhden toisen jutun tässä välissä. No niin, nyt sitten kun on tässä näin tietokone vieressä istumassa, niin mulla on tässä niin tämmönen ametistikive. En tiedä, onko tää kiteen muotoiseksi hiottu ametistista, mutta ametistina tää on kyllä erittäin kaunis kivi. Tämmönen kiteen näköinen. On nää kyllä ihan komeen näköisiä koristekivinä, ja samalla ametisti on horoskooppimerkki kalojen, niin toi onnenkivi.
sitten yksi toinen juttu vielä liittyy ametisteihin. Eli tässä tommonen ametisti riipus minulla roikkuu kaulassa parhaillaan. On jo pitkään roikkunut. Ei ollut oikein sellaista kunnollista ketjua, minkä varassa tää voisi roikkua, niin päätin sit käyttää tämmöstä ihan tästä näin tämmöisestä narusta niin tehtyä riipusta, niin sattua köyhän miehen riipusta. Siis on tommosen valkoisen narun varassa, niin roikkuu toi ametisti riipus minun kaulassa. Ametisti tosiaan horoskooppimerkki kalojen onnenkivi, jos sitä ei joku tiedä, niin nyt tietää. No niin, ja morjesta sitten vaan, että tämän videon voi päättää tähän, että no niin, moikka moi.